Heippa! Ammattilaisten teet jatkaa riemukasta voittokulkuaan ja tänään taas lauantaina parhaaseen primetime-aikaan. Kun korkki on jälleen laitettu kiinni, niin maistellaan teitä. Ja tänään meillä on tämmönen Clippersin pure green tea organikki. Eli luomutuote ja päivän väri kun on vihreä, niin meillä on myös sitten tämmönen vihreä tee. Ja tämä on nyt 70-asteinen tämä vesi tässä nyt ja täällä tää teepussi on lillunut nyt jonkin aikaa ja tee on nyt valmis nautittavaksi. Joo, siinä on vähän semmoinen koivunvihdan tuoksu, semmoinen vihreä tuoksu. Ja sitten vesi tuoksuu siinä kanssa. Mitäs se maku sitten? Joo, maistuu vihdalle. Siellä on mukava semmoinen kirpeä maku taustalla. Oikein semmoinen hauska ja kiva. Joo. Anteeksi, mun täytyy lahdata pari kukkoa. Hetkinen vaan. No niin. Nyt on kukot lahdattu ja laitoin äkkiä tuossa vakuumiinkin. Täällä on rintapalat ja koivet. Voi sitten tehdä kukkoa vaikka viinissä. No niin, mutta vihdanmakunen perusjuoma, vesikin maistuu mukavasti siinä, semmonen raikas ja kirvoittaa nyt niinku tätä lauantai-päivää. Aurinko paistaa ja on mukava, kun on lämmintä, niin nauttia nyt sitten tämmöistä lämmintä vihreätä teetä. Sitähän sitä pitäisi sitten nauttia, eikä mitään kylmiä juomia, eikä ainakaan alkoholijuomia. No niin. Oikein hyvää lauantai-päivän jatkoa ja sitten tsemppiä valvomiseen sitten, jos tulee katsottua Eurovision finaali. Siellä sitten varmaan rytisee aika lailla torilla tänään. Voin veikata, että hulinaa on. Mutta niin se sanontakin meni, että hei hulinaa sanoo muori kuin kirnuun pieri, joten ei muuta kuin sinne vaan sitten. No niin, palataan taas joskus sitten viikon päästä uusien teiden kanssa ja näitähän riittää. No niin. Heippa hei!